Mä vittu söin aamupala, kun siellä oli vittu tää vittu 3 kananmunaa vittu. Vittu söin ne vittu leivällä. Oilla pahoitellut leivällä vittu. Ei nyt hirveä aamupala ollu. Mä laitan vittu piin. Vidis on yksi tuolla seinällä. One enemy remaining. Last player standing. Miten toinen kyllä menee? Niin. Spike planted. Joo, äkkiä nyt alkaa kysyä. One. No ei vittu tullu. What? Vähän myöhäistä ehkä shiftata, mutta no. Ei vissi ollu. Tää vittua tapaat, no missä se vittu kaikki? Putin noppa. Vittu. Liikuu vahingossa niin crosshairilla. One enemy remaining. Meikä on nyt Fallujah. Pinnottaa vittu. Tonne nyt objektiiville meikä näkyy 2 brittiä. Meikä on saadessa nyt spawn. Oot sä toi yksi vihreä? I think he killed the guy. 3 FPS. Vittu! Se on psykoos. Tossa on yksi. Eikö toi on tiimet? Eiku... Yeah, no, I'm just. There's no good place to hide him. Mä tiedän. Mukana se. Left to right. Now what's the Training. Because if you go from west to east, Oliko sillä mitään väliä minkä you can range? go in the capital before they, and then I guess. Ai mä oon vittu yksin täällä objektiivilla punishaan tätä vihuja infantry. Tää. En se tuskaan tää mahdollista. I'm giving the Puuttuva helikopter up näppäin asennossa. Hei mut... Oh my god! Oh jeez! Oh my god! Vittu, molemmat hyppää toisella vittu hyperaan. Mitenkä se käy tässä? Tämä ukko on jo vittu... Anna mersiä vittu. Älä tule minua kimpuun, no on vittu yksi vastassa. Mä eikä vaan vittu peaceful. Tämä kondunna vaan haluu tappakaan. Mä en voi ikinä yksin. Ei tää joka potki on ihan vituun perseestä. Jääkin kuvia. Tämä... Ukko. Mä en katso varpata. Varpa tänne! Päivä se tulee lisää. Ja meikä. Evi. Että varpat jos meikä piikittäis. Nyt tulee punishmentti meikä. Nois, meikä ottaa varpat. Devil combo vittu! Joko varpat? On. Tai varpat on liian hyvät vittu. Joo, meillä on nyt mun pitää pelaa breachia. Ei. Vittu, I guess we are gonna go to pain. Saatan. Paljon muuten maksatte mulle, jos Tomi biittaa sitä tällä hetkellä? En mitään. 1 million, kajillion millions. No, 1 million beers. kaikki tietää, että se biittaa sitä. Että se muuten ei se oo hiljennys. Kyllä Ronikin vaan biittaa sitä koko ajan. Miksi Niklas ei voi mennä sikoon mod? Joo. Ei oo tilaa sellaisen. No ei varmaan oo, kun se laittaa vittu Deatosta kuvia vaan siellä. No, nee.
You know. No, kyllä mullakin olisi Diatasta kuvia. Jos mulla vaan sais olla. Missi? Ai jäi sitä olleen sitä vittu tiikeriä. No ei olekaan, ne on vittu poistanut. Sinne meni sen. vittu 15 tonnia koliin. Ne on vittu poistanut sen demoon. Nää vittu paskapelit. Kato tää vittu. Hypp hypp. Harjoitella meidän kombo. Jalat. No okei. No niin, paskakombo. Retreat. Juula, mutta minulla. Minä ei vaan vittu finish. Sanoin. Et ois vittu aloittanut Edgaa, mä vaan vittu suoraan vaan finish. Take it back. Joo. Panikiri. Ja vittu. Sieltä tulee vittu varma mit saatana. Joo, meikä pari. Okei, tää vittu Varde on hyvä, Ottakaa Varde Sirius. Meikä saakka, meikä. I fucked up. Ja meikä paris. Äijä, ottakaa tää Varden Sirius, niin tää äijä on GOAT. Tää on his Ei GOAT. varma mit on vittu. Äijä, tää vittu Varde on the GOAT. Tää on the GOAT, sillä vaan loppuu stamina tosi nopeasti, niin se on senppula. Ei varmaan varmammin ajan takaa. Et sä tappanut sitä. Okei, mä sain ton äijän tipuutettu. Se selvis vielä, ei jumala. Tää varmammin mennäs kuolet tuollaiselle potille. Oh no. Vittu kun sillä... Äsken tää tulee niitä tiimi. Oh no! No josta vaan oli. Mä hypin vittu. Jahoo! Moro mä lähen vittu. Tuu simplaanille poroi. No I'm fighting. No varmaan niitä on paljon. Mulla on Mä meni hiilaamaan vittu. Tapoin ne kaikki 3! Ei ne uskalla. Terskeen. Punissaa minua. Kuinka moni mua lyö? Mulla on joku 5 ähiä vittu. Mut vittu ei muuten piittaa sitä, sillä on paljon, herran jumala vittu. Kaikki hyökkää samaa ukko, mitäkään tässäkään tälleen. Punisatkaa, eikä nappaa vittu. Näkyy. Kuolessa. Ai niin mä en nyt tuolla yhdellä ukolla nyt kuorinen efekti. Aivan. Nyt mennään. Ne on täällä. Tässä vittu. Ukko, no kaikki täällä, minne te lähit? En mä lähtenyt mihinkään, mä olin tässä koko ajan, mä vaan fitin. Tässä ajo reveenkäkin tähän väliin vittu. Kuolessa, Warmonger kuoli. Niinku oli vaan tuo kyttö, kaikki kuollut vittu. Oh my god vittu, osaa näköjään vittu väriä, että nää vittu. Aha, terve tuloa vittu. Onko tämä NPC, joka mua lyö vittu? Olen aivan lovina riju. Aina NPC varmaan tappaa, mutta vittu. On NPC vittu tappaa, mutta se on vittu yritän tullut sulla vittu NPC tappaa niin minun. Sitten tää osaa feinttaa. Meikä ainakin osaa penttaa. Yeah, let's go guys. Joo. Ai mut se tuo on helppo vihus, nää voi tuohon. Jos mä saisin vaan executionin tässä, niin olisi ehkä selvä. Onni, meikä kuoli. Tiimetti kattoo vittu vieressä. He knows. Just he knows. Se bleed out, sitä tarvii enää lyysä bleed out. Meikä vittu. Oi! Mistiin. Tuolla alhaalla tappaa NPC. Missä meidän tiimi on? Laitapa vieläkin noita NPC. No onko se siellä alhaalla? Yksi tiimi tässä. Mä tiedän se on kuolla mun mielestä. No ihan hyvä, että tappoi niitä NPCtä. Heti kun tää tuli tänne nää vihut särveengiä, se vaan lyö mua helposti. Kun nää se kommandari vittu. Eikö tää on vittu Haris? Tää tulee vissiin taas joku vittu. Ei vittu, tää Kense just tapaatti meikän. Tää Kense just vittu tapaatti meikän. Nonni. Ihan respawn saarella. Ei oo tulos ketään vielä sinne. Nyt lähti koko tiimi tulee.
Niin mä tiedän, älä. No ei, meidän pitää vittu... No otetaan tässä. Se tulee. He ain't playing. Yksi kuoli. Mä en edes näe tätä vittu iskyä. Mäkään näe mitään vittu. Mikä tervee. Mä missasin sen vitun varaus, siis kun mä kuolin sen tuntulla pääs läskimään liian oikeasti. Ei mä et no se on Missä ne teammateit? Ne näyttää commandereille, vittu mä oltiin peitteä, vittu hard bait. Parempi näyttääkin vittu, nimittäin vittu. Come on, enter. Vittu hard baitteja oltiin äsken. Enteratkaa, come on! Come on, se on niin Näyttikää lähellä! sille, vittu. Ei! Voi. Rush Commander. Mä ootvenaan kyllä kaikki. Olemme spawnilla. Mä ehkä spawnaan vielä. Eikö otettiin koukko vittu? Kadit boss man. Eikä mennä. Okei, ne kaikki on mun perässä tässä. Mä vaan dodgen. Mene! Ei mun loppu stamina, Mä eikö vittu bombrussa commanderi vaan. Mä saan revenke. Tappakaa se! Mä kaikki Näyttäkää sillä se on olla vittu! Raiskatkaa se vittu! Ja se kuoli! Joo! Vittu, shit the fuck down. Hei, meillä on Harjussa, let's go. I love Harry. Harju vittu syö mua FPS nopeammin kuin vittu minä saan syötyä pizzaa vittu. Toi on fakee, toi on vittu fakee. Oi on vittu oikeesti muuten fuckee. Koita vielä valehella, niin me napataan sun perään. Aha. Me squad... Niin, ei. Toi on demoni! Toi on vittu demoni! Meikä joines tänne niin squad leader vittu liitos ja laitto meikä squad leaderiksi. Squad is so fun. Squad. Squad gameplay is wild on the gameplay. Junaan päällä. En oo junaan. Mä oon kyllä vittu evil mappis. Tuut sä tänne junaan. Aha! Ha! Nonni. Mä en kyllä Noin siinä vittu käy, kun saatana ei jotain sitä squad leaderkittiä, vaikka se ei se on mun vikaa vittu. Jumala, vastuuko aina? Olan tankki. Älä mun vittu raiskatti vittu äsken. Tässä me enää briteille, voitanko? Onko game? Oi. Tuota vittu construction, vittu 98, sieltä tulee vittu. Kuoliks? Joo, aika kivaa palpaa, sit sitten vähän Älä- vetää yks tiketti. Äijä haluu, et me häviitään demoon. Oliks siellä construction? Squadisissa on nytten 2 ukkonen. Squadisi, I guess. Mä olin 1/1 tässä kuessa. Mä kiusataan, mut siirrytti onneksi kolmanneksi. No siellä laitetaan niitä viittä äijä. Niitä jotka näitä maksaa, et ne pääsee tänne servuun. Oi vitsi, mä tuhosin just joku äijä. Squadisi. No joo, meikä joinasin. Ei mä oon vittu Iron Sight demon. Hei, se on ihan hyvä se arvoisa. No onkohan mun vittu teammateja päähän vittu? Juor. Ei mulla ole Fortnitea vittu yhdessä. Mä just vittu tein Clutch of a Lifetime, just vittu väistin kun mä ammuttiin saatana. Go for metsikellä. Is it possible? Mä pitää mennä metsään kyllä vittu. Nice. Tää on mahdollinen. Mä oon kyllä täällä Iron Sightilla vieläkin täällä tankin vieressä. Mä menen vittu metsään kyllä. Lähetä kaapua, tää tankki punii, mut nonni. Mä tapoin se, haha! New player friend, sä joinat squad leader on vittu Hitler, saatan. Ai vittu, toi on kovaa. Yes, please. Joo, ja vasta kysely. No taas squad leader! No vittu demoneita! Ei! Thank you. Are you fucking serious? Ei vittu. Evil. Eikä vittu laittaa promouttaa Ryan squad Mä leader. näen Fuck vittu Ryan. vihuu joo. Oh no! Leikkaava siitä. No vittu joo. Lähellä pullaposkilla vittu. Ei pullata yhtään muija. Häh? Me hävittiin se toinen. Nonni, keike. What the fuck are you doing? Sitten ammuttiin Nyt kyllä kyrpii, kun en saatana astu mitään kaikkea tää sit. Saatana vittu. Ei söi mun kaikki karkki. Muut sieltä kun 5, kun joo kops, osta vaan karkkia tai keksi sieltä mitä. No, ostat sillä sen saatana hellet luus. Ja squad 44.
Vasta Tarkovi. Niin, Tarkkovi! Oo. Totta! Mä Tää on vittu demon. tuun Tähtun näkee. tähtiä tuolla mapilla. Mä näen ne vihut vasta sitten, kun mä et oo vittu ammattussa. Tää on Advanced tää squad, ja jos perkka tai homo No joo, vittu, tää on joku... Ei! Oh my fucking god. Oo, tää on niin No, kommari vittu meri. Shit, sorry man. You fucking kill! Alright, Nicholas, I need you Niklas! to chill Niklas, se sanoi sun out, nimen, man. se sanoi sun... Like, chill, Kuuluu bro. Nikolas. What? Just get in the fucking truck. Okay. Mä koskettais sua tänä alas. Älä. Törmätään tohon tankkiin, eikä niitä niinku siinä. Arvasin. Sir, have you been drinking tried. today? Bang it and then do a reset while driving. Kumpi kumpi on? Sinä, sinko. Unless you all want to Tää good maa bang, I sisällä. can come bang the fuck. I love Me bang. oltiin vähän jumuissa tällä hetkellä. Kävit Tää mappi on ihan vittu. Tää Nyt on helppo, nyt on helppo, nyt on helppo! Guys, come on guys, they're coming in. Ehkä enemmän Usually homoa. are. Oh. Tää on ehkä enemmän homoa. Tuollainen Kami. Onks toi meillä? Coming, I'm coming. Toi ei oo, Hello, that's not ours, MRAP that's is not not looking that, at not ours. Ja mä ollaan dead. Mitä toi tekee? Ja mitä se vittu talotti Sinne jää. meitä siitä? Tuossa laitais siis kopeista 200 metrin, tai 200 metrin myös. Tää, no Okay, you're mua getting smoked up. Move it. minua napaat. Mä halusin cheek. Siinä on legit! Siis oksa! Se oksan läpi ei pääse tuo luoti. Tai siis... Että havuuden läpi Is there a ei mennä medic here? I luoti. got shot in my booty cheeks. Minua. Hyvää peliä, Ei sinä oo hyvää sniperi, peliä. sinunhan niinku pitää sanoa. And run past the smoke. Niinpä, I can't see mutta kun anyone. mä en voi ampua vittu havuuden läpi. Tää kyllä vähän häiritsee takkinen. Loving on attack. Eikö niinku oikeesti kukaan pelaa sitä muuta? Ammuist vittu 2 äijää single. On my position. Tu siellä tulee tankki, tankki tulee ne. No niin mä kuolen. No Antti tekee voi tehdä. No mä oon, mutta kun se vittu ampuu. Mä rakastan tän peliä. Wait, Rams incoming. Tää pelillä on hyvää klubi. Et voi ampua havuuden. Älkää ikinä menkää sotaa, jos havuja paljon. Mä paskaa en. Do not want to get stuck in the forest. Having more smoke for you. Mä enkin loissa. Mä en nyt ala samoin pääs parempaa spottia. Mistä mä oon teammeitti ampumaan? Sanokaa et lopettaa! Oi kunto mei. Yeah, we gotta fall back and defend. Täällä on aika paljon vihui. I've tagged and hurt them. There's more inside, yeah. I see 3 of them. Bandaging and aiming out. This pop nades Hyvä in kombo here. leuti just sekavin. Ai vittu se punissas mut. They're shooting from southwest, I think. We're capping 2 Chevron, 1 Chevron. Enemy Shit. close. Pushing. I hit him once. Mistä mä ammutaan? Mä menen Holy shit. Sori kai. En varmaan. Joo, no mä sanoin, että mä tuli isker. En mä kuule. Pitää olla locked in sniper. Northeast. Siellä on sniperi, niin se pitää pasku sen päälle jossain tuolla. Ai vittu! Ei voi nostaa edes päätä. Noniin, ja vittu nostin pään, niin se on big mistake. Creative level. I know. Ei kun mulla loppui niinku mäkistä. Receiving. Mä näin se vihu, mut mä en voinut tehdä mitään. Mä en pysty se tuppaa. I Tulkaa should just make it black all the time. Because it's such a thing. Tää kanssa joka siis Yritän supperista. Ai vittu. Ei vittu, mä Artilleri iske. Yes. Artilleri vittu iskee. It's over tässä hetkellä. ei se nyt oo ainoa vittu, se on maa. Ei vittu on Tää on revaama. Mä vittu tiedä missä saa. Kuule artilleri. Ei koske samaa aikaa. Ei, no ei salamakaan, jos ikinä. Toi ei oo solo. Forever young, I back to be forever. Mä prais. Täällä tulee punni. Niin siellä vittu juosti. Onko se nää vittu browni? Mä en näy kyllä nää ääntä, vaikka mulla on kyllä harras.
Sanon kiitos. Just doing my job. Corny ass motherfucker. From here down onto Check Spires. it, come on. Real Mulla looking camp. on Iron Shot. Miks se kattoo maahan? Koska Whoever's mä näen running tästä towards puska yli vittu. me, move. Yeah. Lähellä. Shift and move to the west. You can just see the enemies floating there. We can flank. Vittu 105. Alright. Ja 150 onko se loittu. No vittu, tossa on tiimetti. Tossa on ruumis meidän oikealla. Eiku, Hey, would you be able to get It's to the so transporter on the move? See if it's got wheels and drive it to us so we can move our whole squad out. Helppo. Kato eteenpäin. ei ajanut mun biisi. Kasvo edes. Joo. Mitä mä mun pelikässä oon, mutta kato. Kyllä, sinä vittu ruma paska siinä vielä. Apparently the area is clear. No, isn't. Quickly set. Yeah, that's me. Yeah. Freak. Mä aion pää sisälle ihan ku baski saa tästä. Thank you. Medic help, I'm being shot. My lonely Äijänen on 158, näet tuossa smokeilla tuolla, vittu sininen auto siellä on. Minua vittu hetki. Let's go to push. Mäkälä on teidän, tee vittu viikoin ronksaat. Vittu nuo mortar kattuu ihan kohta. Aika lähellä shopping center. No meikä on täällä Ei oo paljon täällä. Onks jos tuo työ? Mä oon täällä talon yläkerrat, mä en vaan näe vittu mitään kun mortar taas. No, tapoi yhä ei. Mä oon pelottaa liikkuu, mutta mä jään vittu heti. Aika häntä silloin. Häntä ollut. Eikä tappoi tai. Okay, we're contesting the shopping center. Is there any armor? Mä jään vittu jummiin. Who's coming inside the building? They are on the right side. Ai vittu. Behind us, they are- Ai vittu. Se oli minä, se oli vittu minä. On! Komeakin juokstelee avoimella. Ei ton demoneita. Mä katson talon sisällä. Nikös, Kauan. mä vittu hiilan sun mulkku. Lopeta huutaminen, ne vitut tulee. Yksi jää talon sisällä. Kaksi jää talon sisällä. Eikä laittaa Ai painoa. tästä ja Kolmas jää talon sisällä. Ei mikään. Mä kuulen ainakin jonkun alakerrassa. Ai niin, mutta mulla on tosiaan ting. Hui vittu, hui vittu! Friendly. Friendly. Friendly upstairs. No meikä on täällä sisällä vittu. Saatana tuolla vittu tiimetti punissa mua. Are you friendly? Taisi tiimetti just ampua, tappaa mut pois. Mulla on vissi joku tällä yläkerrassa. Mä oon Joo. yläkerrassa broidi. Tässä on vittu. Vittu mikä demoni. Äijä vittu ampuu minuut pois. Talon sisällä. Ammu granaatilla. Oota hetki. Missä? Tuossa ikkunassa saa 175. Mä katon tuossa. Se oli tiimetti myös. Mut vittu bannataan. Minun tiimeitit saatana tappaa minua enemmän kuin viholliset. Ja meilläkin on jo, menikö joku siihen maailmiin? There's an enemy lab behind them. They need to push out. He's retreating east. Tapas tavoin tiimetti. Wait, Keitetään vittu ihan just tulos. He's retreating. Missä on medic? Mun luona medic. Mä oon Joo. tällä takana shopping centerillä kujaa. Naapurit ei varmaan mene kauan, että naapurit. Ja vittu se ottaa kytää, että vittu mä tuun plänttää ei ADS. Vähän niinku vittu. He's hit twice by the way. Mä enkä oo tingon varriira. Mä jokin vaan tingon. Vähän jo muista. Ai, tää shoppissa ketään tapois aina. Mäkin sinko siis. Eiku ei mulla sen. Do not spawn on our app. Eiku vittu saatana. Oottekin granaatia? Tämä vittu lätski vittu kämppää meidän spawn. Oh, friendly. Sorry. There's still the enemies. One enemy. Mitä tää vittu? Okay, we are getting reinforcements. Our tank is coming.
Nää vittu mä tuolla saa vitusti ampaa juoksen sitten niin. Did you see He's coming, he's about to pop his ass. Eero, mä tuon kaasumaisia terveisiä. Vittu kaasukaa. Tätä grenade upstairs, watch out. Come with us. Get away. Yes, enemy radio down. He's dead. Nice. Fuck. Alright, we're shoveling. You killed him. Good job, good job. We need more mines, man. This shit's becoming a hotspot for our vehicles. Dead. Nice. Älä mene sinkolla. Mitä se liikaa? Mitä mene sinkolla? Another dead. Olisiko olisi ollut vaarallinen, jos olisi ammu? Oh my god. Sorry, I got you. Militia. Me not trained. Just hold, guys. Don't train. Close quarter combat. Tää on paras basic-peli, mitä ne on tehnyt. Trust. 2. No, sano pareen. Breakpoint. Onhan mä ottanut iso tai? Wildlands. Specs, Ops tai mikä se nyt oli. Mutta minä en saa sitä ukkoa kiinni. Tämä on vittu on counteri, kun se lähtee vaan karriin. Mitä kaikkea tää? No vittu kaikki muu paitsi vittu Forhon. Meillä on uusi mikki, äijä. Meillä on uusi mikki äijällä. Äijä päättää vittu radiopuhelimen ja pelikuulokkeiden mikin välillä. Vittu sama voisi annoa Inuullekin. No niin, tää uusi äijä osaa feintä. Mitä? Se tönas mut just joku 5 metri, okei. Vittu mä menen hakkeen Redemption. Crazy ass peli. Meikä saa silti execution penalty. Mutta mä en cancel tuo, mutta mä... Vittu ne punissa! Ei mä menin chattiin! Miten mä pääsin pois? Miten mä selvisin? Antis näet vittu selvinnyt. No vittu, jee. Juo peli, vittu, jee. Mä olin vahingossa chatissa ja vittu. Mä olin vahingossa chatissa joku 5 minuuttia, sitten menin vielä väärälle näytölle ja sitten vittu mä oikeastaan vittu sain reveenkemään ja silti kun... Vittu 100 gigaa siitä, se on turpa. Met jo punisha. Vittu mä oon saanut, että tulee multa täällä. Vittu kun tää Hitokiri ja Medja molemmat tulee punishaamaan, niin mitä sä edes teet tässä tilanteessa? Ja tiimeeti tappaa, mutta oikeesti mä en vittu... Jos oot revaa muuta. Vittu tää lyötee minua, minä haluun tuohon. En mä vittu lyönyt sua mä en vittu lyönyt sua kertaa. Tuo vittu läski Kensei. No vittu varmaan Kensei lyö, kun se vittu miekko menee ennen. Ai duus. Nyt mä tuossa takaa vittu haavittu bluut, mä jätän. Ei vittu tää Kensei on Punisher. Miten tämä ukkoitu? Punisher on kaikkea. Vittu tää Kensei ei... Tällä Kenseillä ei oo chille. Ihme, oli vähän vammainen. Tää Kensei! Maigan done, cooked to oblivation. Sokulle laava Tämä Kensei! Ei vittu tää Kensei mä reportaan. Vittu Eps ja Victory Royale. No ei vittu tollasella Kenseillä. Kensei, shove that blade up your boo ass. Nyt tulee bännit. Tulee bännit varmaan. Niin, noin. Tää vittu, täällä tulee nämä NPS. Mä vaan näin jotain Oma! Ai, se mulla on samalla tiimillä sininen. We are the same team. Ai ainoa mitä mä näen on jotain vitun diskovaloja. Mikä? Ja Kensei kuolee vittu, onko se tosis? Ei, no mä tapoin se vielä. Tää vittu kun tuolla tulee joku diskovalo tuolla vituulla saatana. Ots. No sieltä tulee vittu hito mulkkun perseessä. Vittu jos mä näen vielä ton kerrankin ton vitun saatanan emoot, eiku vittu finisteri, mistä tuollahan tulee diskovalot, niin mä saatan saada vittu joko epileptisen kohtauksen tai sit mä menen vittu sekaisin muuta vaan saamaan.
What? Se on vittu King of Paris. Mä oon king of vittu. Vittu tää on hauska. On, no se saa Tää on vittu älyä. Fire gameplay vittu. Joo, vittu meikä painaa CT right-klikkiä ja vittu. Se on siinä. Mäkään mä oon vittu Ei niitten ikinä. rootsi oikeesti käy tosi paljon suuksi. Se on oikeesti hyvä vittu. Wow. Kukaan ei tule tänne ylös. Jos mä käyn suihkussa, niin mun peli tarttaa. Joo. Jos Taurootsi käy paljon suihkussa, niin vittu se on joku demoni. Etkö no me saatiin nyt kahvidude, joo. Äijät auttakaa, niin Taurootsi ei käy suihkussa. Niklas valehteli. Paskottu! Mä sain sen just, jos mä käyn vielä vähemmän suihkussa täällä. No, let's go. Takaisin. On tullut shänkkää, mä panon, että tätä peli on vittu hauska. Miks tää ukko laittaa maako? Miks se vaan puhuu vittu? En tiedä vittu jos mä kuolen tällä. Jes, mä vittu tapoin sen vielä. Mä revaans tällä respawn. Entäs respawn? Rootsi tulee vittu bro. Vittu. On mua heti vittu Portle scam. Penguin. Vittu tää osaa fein. Mä välikkyri ei jätä mua vittu ruoan. Mä muuten tähän vittu värli. Vittu feintaa, vittu färänfeintaa. Täällä on sun. Tää tapaa. No vittu tää Guardiani tappoi ton. No vittu ei oo ainakaan meidän tiimimetkö jättää on fottu Y0 HP:nä vittu revaan se ukko. Se kaveri lähtee vittu karkuun saatana. Padappa. Vittu näitä vaan tulee ja tulee tänne. Että mä kunnailla. Perkelää välikkyri. Sinä et vittu respektaa ikinä. Tänne. Ei vittu se osaa feinttää. Vittu kun mulla tuli hiukset silmille. Äit alkaa Ai, vielä yksi. kahvidun nää vaan lyö minua. Ei vielä yksi laava, niin se on done. En kyllä voiteta tätä, mutta no. Maybe the fun was the friends we had along the way.